Moikkelis, moikkelis, koikkelis kaikille ja mukavaa lauantai-iltaa. Ja rupesinpä kuulkaas tämmöisen pienen pätkän teille pyöräyttelemään. Elikkä jokaiselle teille siellä hyvää uutta vuotta. Ja nauttikaa maltilla ilolientä. Sikäli mikäli nautitte, ampukaa raketit varovasti ja tällä lailla. Niin siitä hyvää tulee ja hyvä on starttailla sitten vuosi 2023 käyntiin, kun hoitelee hommelit niin kuin kuuluukin. Varovaisuutta ja malttia peliin. Kyllä. Katsotaanpas tähän pätkän päätteeksi, minkälainen on Galen uuden vuoden pata.